Morjesta ja tervetuloa taas Bravon viikoittaiselle YouTube-kanavalle. Ja niin kuin me tiedetään hyvästä palautteesta, että tätä on taas odotettu siellä kuin kissa kuumaa puuroa. Moi, mun nimi on Jaakko Kaitanen. Mä oon Petri Ingman ja voin vakuuttaa, että taatusti on kokemusta ihan riittävästi tältä alalta ja nyt se pitäisi saada vaan käyttöön. Kyllä. Edelleen voidaan palata niihin aiheisiin, mitkä varmaan meillä on ollut useasti videoilla. Eli kun kohde on sellaisessa hintatasossa, että ostajat tai asiakkaat on yhteydessä, niin me päästään neuvottelemaan kaupanteosta. Eli meillä on tarjous. Sehän on ainut mahdollisuus käydä keskustelua siitä, että onko joku valmis myymään. Joo, ja tarjousta ei voi saada, jolle joku tuu tutustumaan siihen huoneistoon, on se sitten yksittäisesittely tai yleisesittely. Tälläkin hetkellä niin useammasta kohteesta on käynnissä tosi rajuja tarjousneuvotteluita, mutta se on pelihenki tällä hetkellä. Niin, voisi sanoa näin, että ne, jotka on tuolla ostajina tällä hetkellä markkinassa, että heiltä saadaan niinku tarjous ulos, niin se edellyttää tällä hetkellä sitä, että välittäjän pitää olla valmis neuvottelemaan kaikkien niiden kanssa, jotka on halukkaita tekemään jonkunnäköinen tarjous. Toki ymmärretään se, että jos on huutokauppakeisari ja meinaa puolet tarjota, niin silloin yleensä ei tavoiteta sitä rajahyötyä, että myyjä on valmis myymään. Mutta muissa tapauksissa niin, että myyjä ja ostajan näkemys varmaan siinä ensimmäisessä kolautuksessa on aika kaksi erinäköistä. Joo. Tilanne on tällä hetkellä juurikin tämä ja edelleenkin palataan myöskin siihen, että mikä se halukkuus on myydä, koska kyllä me tällä hetkellä me eletään osittain niin kuin ostajan markkinaa. Hyvin harvoin se on oikeastaan niin kuin ihan absoluuttisesti myyjän markkina, koska silloin se tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi olla niin kuin kysyntää huomattavasti enemmän kuin meillä on tarjontaa ja sellaista tilannetta niin kuin tässä omankin historian aikana niin on ollut osittain todella harvoin. Kyllä ostajat määrittää tällä hetkellä tämän meidän markkinahintatason ja jos omasta kodistaan haluaa saada kauppaa aikaiseksi, niin sitten täytyy sopeutua tähän tilanteeseen, ei auta mikään. Jos mietitään, mitä tässä nyt on tämänkin vuoden, alkuvuoden ja loppuvuoden aikana niin kuin viime vuonna saatu kauppoihin, niin kyllä se on erittäin voimakkaasti lähtenyt siitä, että ollaan meidän toimeksiantajien kanssa käyty läpi sellainen asia, että haluatteko te myydä tämän? Ja sitten sen jälkeen niin, että lähdetään hakemaan niitä ehtoja, millä markkina on sen valmis niin kuin ottamaan kiinni. Ja tietenkin niin, että aina syntyy sellainen tilanne, että joillakin myyjillä niin se rajahyöty ei ylity, että sitten ei kannata myydä siihen markkinahintaan, mutta sitten ei myöskään kannata olla myynnissä. Joo. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että toimeksiantosopimusta neuvoteltaessa ja tehtäessä, niin tässä korostuu, se on tietysti aina olemassa, mutta tässä korostuu se rehellisyys puolin ja toisin, että onko sellaista hintaa mahdollisuus saada markkinasta, mitä myyjä haluaa. Ja jos kaikki tilastot ja itse asiassa tilastotkin on tällä hetkellä, että ne niin kuin, jos mietitään, että vanhassa maailmassa niin kuin pystyttiin niin kuin vuodenkin vanhoilla tilastoilla niin kuin arvioimaan sitä tilannetta, niin tänä päivänä ei pystytä. Et puoli vuottakin alkaa olla aika pitkä aika jo arvioida sitä, että mikä tämänhetkinen tilanne on. Että jos sitä pyhä kolminaisuutta niin kuin miettii, että hinnoittelu perustuu tehdystä vastaavista kaupoista alueella, kodista, minkälainen se on, ja kolmas sitten näppituntuma. Ja tämä painoarvo on ollut aina siellä tilastoilla, siinä kotona ja näppituntuma on ollut se pieni, niin tällä hetkellä tämä näppituntuma saattaa olla jopa kaikkein suurin, koska tämä markkina muuttuu niin voimakkaasti kaiken aikaa ja valitettavasti se suunta on ainakin tällä hetkellä ollut alaspäin. Taas joku varmasti pesservisseri toteaa, että minun kodista sai ihan edelleen huippuhinnan. Pitää varmasti paikkansa ja on poikkeuksia, mutta 90 ei ole poikkeus tällä hetkellä. Kyllä, se on just näin. Hyvä puoli edelleen mun mielestä on se, että kun me saadaan hinta ja hintapyyntö asetettua sellaiseen tilanteeseen, että me saadaan se kourallinen ihmisiä kiinni, niin me saadaan niistä kyllä hinta ulos sitten. Että millä ehdoilla he on valmiit tekemään kauppaa. Ja se helpottaa mun mielestä tosi paljon kuitenkin sitä niin kuin eteenpäin menemistä niin myyjän osalta kuin välitysliikkeen ja ostajienkin osalta, koska toki niin, että onhan meillä tilanteita, että se hintataso, mitä
ollaan saatu kairattu ulos, niin se ei ole myöskään riittänyt jossain tilanteessa. Ja ei sille mahda mitään. Jossain tilanteessa on sitten myyjän järkevämpi jäädä, mutta kyllä mä väitän, että yli puolessa meidänkin tapauksissa niin tarjoukset on kuitenkin sit saatu loppuviimeen maaliin. Joo. Mä otan tästä esimerkin, mitä tämä niin käytännössä tarkoittaa. Meillä on Kaarinan keskustasta 70-luvun kerrostalosta 4 myynnissä ja tilanne on semmoinen, että siellä puoleen vuoteen käytännössä tehty kaupan kauppaa, melkein vuoteen tehty kaupan kauppaa suurin piirtein vastaavista kohteista ja sitä on taivasteltu, että mikä ihme, että kun esimerkiksi kyseisessä taloyhtiössä kaikki isot remontit on tehty, huoneisto on ihan ok, ei ole mitään syytä, miksi kauppaa ei pitäisi tehdä, hintataso on järkevä, jos verrataan vaikka uudistuotantoon, mitä siinä keskustassa, se on alle puolet siitä ja se uudistuotanto ei käytännössä tarjoa oikeastaan mitään se joudut tinkin neliöistä, jopa hoitovastikekin on tässä 70-luvun talossa edullisempi. Et kaikki järkevät faktan puolen asiat on puoltaa sitä, mutta tosiasia on se, että hintataso ei vaan ole vastannut sitä todellisuutta, mutta tarjouskaupalla niin me on saatu sinne kysyntää ja tarjousaikaa siellä nyt. Tämä todistaa sen ihan lähtemättömästi, että kysymys on vaan tästä hintatasosta ja jos sen kodin haluaa myydä, niin sitä hintatasoa täytyy vaan hakea ja tarjouskauppa. Se on tässä markkinassa niin ihan todella hyvä työkalu, mitä me molemmat käytetään jatkuvasti ja tällä tavalla, niin sullakin on tuosta Kustavintieltä väännöt käynnissä, ja ilman tarjouskauppaa niin ei varmasti olisi. En usko myöskään. Alkaa kesä tulemaan, alkaa penkereet vihertämään, yleisesti ottaen varmaan tässä kohtaa sanotaan, että alkaisi olla hyvä omakotitaloaika myydä, mutta tuntuu, että tässä on vähän niin kuin kaikkien välittäjien suusta tullut, että perheasunnot käy edelleen hyvin kaupaksi ja varmaan niidenkin hintaluokka 250-350, niin siinä meillä on niin kuin se iso ostajapotentiaali. Jos sä harkitset oman kodin myyntiä, niin kannattaa ehdottomasti olla muhun tai Petriin yhteydessä. Joo. Varoituksen sana kaikille koira-ihmisille. Tässä on tämä Mercedes Jack Russell tuossa jaloissa, niin kyyt on herännyt. Ollaan nähty tässä Mersun kanssa useampi kyy tässä viimeisen viikon aikana ja ne on hengenvaarallisia pienille koirille ja ei nyt mukavia ole tämmöisille vanhoille miehillekään. Täytyy kumpparit jalat mennä. Joo, kyllä. Hei, kaikkea hyvää kaikille, hyvää viikonloppua ja hyvää alkavaa viikkoa ja edelleenkin niin asuntokauppaa tehdään ja siihen kannattaa tulla mukaan, jos on sellaista tarvetta. Ciao. Moi moi.